Kesätauko on ohi, laivamatkailijan käsikirjavideo taas jatkuu. Omaksi iloksi ja muiden harmiksi. Ja mitä sopivin tapa jatkaa näitä on kertomalla, mitä uusia risteilylaivoja on luvassa 2025. Mennään asiaan. Aloitetaan Oceania Cruises Allurasta. Tämä noin 570 miljoonaa euroa maksava ja 251 metriä pitkä alus ja aloittaa liikennöinnin heinäkuussa. Hinnat alkaa noin 2300 euroa per matkustaja eteenpäin. Ja toisena meillä on vuorossa Celebrity Cruisen Excel, joka on 5. Edge-luokan laiva. Tämä noin 770 miljoonaa euroa maksava ja 306 metriä pitkä alus aloittaa risteilyt marraskuussa. Hinnat alkaa noin 2300 euroa per matkustaja. Ja kolmantena tulee tämän listan yksi isoimmista laivoista, ja se on 1,125 biljoonaa euroa maksava ja 333 metriä pitkä MSC World America. World American risteilyt alkaa huhtikuussa 2025 ja hinnat alkaa noin 850 euroa per matkustaja. Neljäntenä meillä on Norwegian Cruise Linen Prima Plus-luokan Norwegia Aqua. Tämä alus maksaa noin 730 miljoonaa ja pituutta sillä on 322 metriä. Aluksen ensimmäinen risteily on maaliskuussa ja sinne hinnat alkaen on 1200 euroa per matkustaja. Viidentenä meillä on tämän listan ja samalla valmistuessaan maailman isoin risteilyalus eli Royal Caribbeanin seuraava Icon-luokan laiva Star of the Seas. Tämä noin 1,9 biljoonaa maksava ja 365 metriä pitkä jättiläinen aloittaa risteilyt elokuussa ja tämähän rakennetaan Suomen Turussa. Risteilyjen hinnat Star of the Seasille alkaa noin 1500 euroa eteenpäin per matkustaja. Kuudentena meillä on vuorossa Princess Cruisen Star Princess, tämä 950 miljoonaa maksava ja 345 metriä pitkä alus aloittaa risteilyt lokakuussa ja hinnat on alkaen 700 euroa per matkustaja. Ja sitten meillä on vuorossa ensimmäinen Disney Cruise Linen laiva Disney Adventure. Ja tämä alus maksaa noin 940 miljoonaa ja sillä on pituutta 342 metriä. Ja samalla se on tämän laivayhtiön isoin laiva. Ensimmäiset risteilyt on joulukuussa ja tässä vaiheessa ei ole vielä tiedossa paljonko risteilyt tulevat maksamaan. Tällä laivallahan on kiinnostava historia nyt, mutta puhutaan siitä jollain toisella videolla. Sitten toiseksi viimeisenä vuorossa toinen Disney Cruise Linen laiva Disney Destiny. Tämä 960 miljoonaa maksava ja 341 metriä pitkä alus aloittaa liikennöinnin marraskuussa ja hinnat alkavat reilu 2200 euroa per matkustaja. Viimeisenä, mutta ei sentään vähäisempänä, meillä on Virgin Voyagein Brilliant Lady, tämä noin 700 miljoonaa maksava ja 278 metriä pitkä alus aloittaa risteilyt syyskuussa ja hinnat alkavat noin 2500 euroa per matkustaja. Siinä 9 uutta laivaa, jotka tulevat ensi vuonna.
Jokainen vuosi tuo uusia aluksia merille, eikä ensi vuosi tule olemaan poikkeus siitä. Kiitokset kun katsoit tämän videon, ja kanavan saa laittaa tilaukseen, jos risteilyt kiinnostaa. Nähdään ensi kerralla.